Kuulkaa käskynantaja, Jukka Emil Varaja. Nyt loppuu se pelleily lentopallon parissa siellä Savossa. Ja te, molopäät, lopetatte ankkojen lennon lyhyen. Nimittäin Saku Kuosmanenkin soitti minulle ja sanoi, että aikoo muuttaa Vantaalle, ellei lentopallossa tehdä kunnon ratkaisuja. Hän mylvi siihen loppuun vielä hetken Finlandia. Joten nyt vantaalaiset ankat uuniin ja peli selväksi. Itse pidän kyllä Pekingin ankasta, mutta näin korona-aikana kelpaa myös Vantaan ankka. Jokela, turha tulla tänne kukkoilemaan. Sillä olet naurettava ankka.